Sitten tällainen kappale, joka tulee tuolta Afrikasta. Tämän kappaleen nimi on Why Bamba Why. Ja tässä meillä on tarjolla jo ennestään tutuksi tulleita sointuja, eli D-duuri, A-duuri ja sitten meillä on täällä G-duuri. Ja tähän menee kokonaisuudessaan näin. Tää melodia eli Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Elikkä tosiaan kierto on lähtee D:ltä, menee G-duurille ja sitten takas D:lle ja A-duuri ja sitten se toistaa D-duuri, G-duuri, D-duuri ja A-duuri. Ja tämän kappaleen voi kompata tälleen myös taas ilman plektraa, myös peukalolla, ihan tälleen. Näin. Tai sitten voi kokeilla halutessaan tällaista reggae-poljentoa, joka menisi näin. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Elikkä tässä sammutetaan nuo kielet välillä. Teen sen vähän hitaammin, eli tällaisella reggae-meiningillä. Mutta tässä toi koko ajan pysyy toi sama sointukierto. Ja katsotaan sitten, mitä muuta kivaa. Okei, Why Bamba Why kappaleeseen on olemassa myös toinen ääni laululle, joka menee tälleen. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Eli tässä on toinen ääni. Ja se melodia meni tosiaan sieltä ylempää, joka meni näin. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Eli 2 ääntä tässä kappaleessa. Saa valita jomman kumman tai sit voi tehdä jotain muuta. Okei, Why Bamba Why, afrikkalainen biisi, niin sitä voisi kompata lyömäsoittimella esimerkiksi näin. Why Bamba Why, Bamba Why, wee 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 wee. Eli ihan tällainen perus. Why, wee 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 wee. Why bamba why, bamba why, wee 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 wee. Tai sitten vaihtoehtoisesti Why bamba why, bamba